Morjesta. Tänään olisi tarkoitus asentaa, tai ainakin yrittää asentaa, tämmönen DKD-näyttö tähän mun sähköskootteriin tai cruiseriin. Miten nyt sanookaan. Elikkä tämä toimii CAN ja LIN väylillä. Tässä mulla itellä on LIN käytössä. Elikkä mulla on täällä FarDriveri, moottoriohjaaja. Ja tämä toimii Votolilla ja sun muilla, en edes tiedä millä kaikilla. Ja tosiaan jos tarvitsee tämmöistä teinettä, niin tää löytyy multa Kults 3D:stä. Tämä on vasta niinku beta-versio, mutta mulla on se virallinen, lopuinen siellä sitten, jos joku tämmöistä tarvitsee. Elikkä tämä tulee yksinkertaisesti vaan mulla tohon noin. Noin ja tommosella sitä kiinni takapuolelta. Ja se tulee 3 M5-pultilla tää näyttö kiinni ja sitten 4 pulttia, M6-pulttia, millä sitten noilla kiristään tuo jalka tähän tankoon kiinni. Tuon pitäisi sopii moniin muihinkin kuin tähän mun omaan. Mutta tosiaan sillä Kults 3D:stä se löytää. Juu, elikkä mä tein tähän vähän sähkötöitä jo. Elikkä mä kytkin tonne 3 johtoa. Täällä näkyykin jo. Elikkä me tarvitaan tähän periaatteessa vaan tämä virta ja sitten tämä linjohto, että me saadaan tuo näyttö toimintaan. Ja tämähän on tosi monipuolinen. Mä voin näyttää kohta tarkemmin. Mutta ne asetukset oli vähän niinku hankala oloiset, mutta katsotaan niitä nyt kohta. Elikkä nämä on, kyllä viesti vaan virrat. Nää voi ottaa vaikka suoraan täältä FarDriverilta. Elikkä se virra voi ottaa vaikka, jos tää nyt on kytketty valmiiksi sulle oikein jo, niin täältä oranssista plussa ja miinus vaikka täältä jostain mustasta, mistä se haluaa ottaakaan sitten. Mutta mä otin ne tuolta kun mulla on tuolla jakoblokki ja sun muuta tuolla alla, niin mä otin sieltä suoraan nuo virrat. Ja tosiaan tämä sininen tuossa näkyy, niin se tulee tänne FarDriveriin. Elikkä tässä mun omassa tämä johto on sininen, tämmönen vaaleansininen, minkä se tulee, mutta joissakin se on ruskeakin. Eli se on joko semmonen ruskea tai tää vaaleansininen. Ja sitten tän avulla toimii aivan kaikki. Mä en oikein itse edes tiedä, miten se on mahdollista, mutta sen avulla toimii kaikki ton näytön toiminnot. Tosi mielenkiintoista. Ja sitten täällä on kaikkea muitakin lisäominaisuuksia, mitä sitä haluaisi kytkeä. Ja täällä on tää toinenkin liiti, että jos haluaisi laittaa lisää juttuja. Mutta mä nyt kytkin pelkästään noin 3 johtoa ja enempää tähän nyt ei tarvitse sitten välttämättä, jos ei halua. Ja se tulee tonne sitten vaan kiinni. Mä pistän sen manuaali tähän nyt näkyviin, eli että mitä kaikkea tänne voisi kytkeä, valoja sun muuta vilkkua ja kaiken näköistä, mutta mä en semmosia nyt tarvitse. Eli nyt me päästiin tähän näytön kimppuun sitten seuraavaksi, tai niihin asetuksiin. Eli tänne asetuksiin piti päästä ihan kun painaa täältä. Täällä on 2 näppäintä. Niin painamalla tätä vasemman puolesta pohjassa. Mutta tää mun ei ainakaan mene mihinkään. Vaikka tätä painaa vaikka kuinka kauan. Se vaan nollaa ton tripin tuolta. Eli tänne pääsi pelkästään sillä lailla, että otti virrat pois. Ja sitten paino täältä tän näppäimen pohjaa. Ja sitten pisti virrat päälle. Noin, nyt täällä on tuo CC.
Mä pistän tähän vaikka näkyviin nuo kaikki asetukset, mitä tähän voi tehdä. Eli meidän pitää se akun jännite tänne ainakin laittaa tai muuttaa. Tai mä laitoin sen tossa jo justiin äsken, mutta mä voin näyttää miten se vaikka tehdään. Ja sitten täällä on kaikkeita muitakin säätöjä. Pitää näppää se joku numero tuohon noin, numerosarja. Ja sitten pääsee siihen asetuksiin sitten käsiksi. Eli se oli se 856. Katsotaan, tuolta painetaan näppäintä. Se jännitteen säätö. Ja täältä vaan painellaan 8. 5. 6. Ja sinne säätää meidän jännite. Ja se on tuo 60. No ja siellä näyttää nyt jännite varmaan ihan oikein. Eli täällä on nyt 63,1 volttia. Uskon, että se on aika lähellä oikein täällä nyt. Ja tosiaan täällä toimii nämä kaikki. Siellä näkyy ampeerit. Ja täällä on kierrokset. On tuo punainen. Tuo nopeus pitää säätää seuraavaksi. Mutta se hoidetaan sitten tuolta FarDriverin appista. Mutta me voidaan tänne kyllä laittaa tuon pyöräympärysmitta. Renkaan ympärysmita mittaa oikeastaan helpoten tämmöisellä kangasmitalla. Teippaa sen vaan tohon kiinni ja pyöräyttää rengasta ja ottaa täältä vaan sitten mitan. Eli tämä oli noin 153 senttiä. Eli 1530 millimetriä. Eli se oli se 153. 1. Vähän typerä tämä juttu, että pitää näppää täällä. No on tuo 1516. Mä nyt en tiedä, tuleeko tämä sitten suoraan sen FarDriverin appin kautta. Mä mittasin, tai mulla on siellä nyt suurin piirtein oikeat arvot. Mä sinne laitoin jo. Mutta en tiedä auttaako täältä säätää vai mennäänkö ne suoraan sitä appista sitten. Eli tähän se oikea luku olisi ollut se 1530. Se mitattu. Mutta tallentaakohan se tämän näin, niin. Joo, sitten painetaan vaan tuolta. Sitten on nämä napaparit. En mä tiedä, onko näitä mitään niinku hyötyä laittaa tänne näin, mutta mullahan tässä oli 26. Ja sitten tää on tuo offset, mikä tähän toiseen tulee, niin tähän tuli sitten mulla on 25. Mutta mä en tiedä mitä näistä nyt hyötyy näitä tänne laittaa. Vaikuttaako tästä jotain nopeuteen? En osaa kyllä sanoa yhtään. Mutta jos te painetaan vaan täältä näin. Ja nyt siellä on kaikki meidän, mitä me nyt tarvitsee tähän laittaa, niin on oikeastaan nyt siinä meillä on tällä kilometrit tunnissa ja nopeus tai vaihe näkyy ja kaikki muukin. Ja jotain varmaan voisi nyt päättää täältä pois. Me voitaisiin mennä sinne FarDriverin appiin sitten seuraavaksi katsoa, että mitä sieltä pitää tehdä, että saa nopeudet kohdilleen ja muutenkin nämä kaikki tiedot täältä.
No niin, nyt päästiin tänne FarDriverin appiin ja tää varmaan tänne yhdistykin jo. Kyllä. Eikä sitten mennään tänne vaan Open Pro NPLE. Ja täältä mennään tuonne Display Settingsiin. Elikkä tänne. Ja mä nyt kävin nämä kaikki jo tästä läpi. Elikkä Speed Pulses. Mä laitoin tähän nyt, tai mä teen sillä lailla, että kun tämä nyt, mitä tämä nyt näyttikään, niin mä säädin tämän Speed Pulsen avulla sinne suurin piirtein se oikein nopeuden tänne näin. Että tää meni sitten just aika lailla samaa vauhtia mitä kuuluukin, mutta siinä oli jonkun 5 kilometriä tunnissa ehkä heitto. Sitten mä säädin tuolla Speed Pulse Num. Säädin sen sitten kohille, että se oli just oikein sitten. Eli tähän mulle tuli 2 ja 44 000, mutta kyllä tuo varmaan toimisi samalla kuin tuohon pitäisi 4 ja 22 000 tai miten vaan, niin en tiedä onko se niin merkitystä sitten kumminkaan. Mutta näin se kumminkin on aivan tarkka tuo nopeus. Sitten tuo Pyte Option on tuolla alempana. Tänne joutui pistää tuon 1, Pyte Option 1. Eli näillä tää lähti toimimaan nyt aivan täysin tää meidän tuon DKD-näyttö. No joo, aika kova homma ja saada nuo säädöt kohilleen, mutta nyt ne on kohillaan ja tuntuisi ainakin ihan toimivan. No käydään vähän ajas ja katsotaan, että miten tämä pelittää. No joo, tämä toki muuten varsin mallikkaasti, mutta se on sellainen, että tuo kierrosluku, se on vähän se on heti pohjassa, vaikka mulla on aika pienen kierrokset, eli tuo punainen tuo ledit tuolla noin, niin niitä pitää vähän säätää vielä, mutta mulle tää toimii kyllä aivan, että ei mitään. Nopeus näytti just oikein ja no joo, eli tässä on tämmönen ongelma, että mä saan joko nopeuden tai kierrosluvun toimimaan. Elikkä nyt nopeus toimii, mutta kierrosluku on koko ajan tapissa tuolla noin. Tai no lähestulkoon tapissa. Elikkä mun pitäisi saada niin kuin puolet vähemmän kierroslukua tuohon näytölle, niin se olisi justiin oikein. Nyt on Speed Pulses, mulla on nyt 1. Niin nyt kierrosluku toimii niin kuin kuuluukin, mutta nopeus on nyt puolet vaan. Ja mä en tätä pysty korjaamaan sillä pulse numberilla, eli se menee täyteen jo maksimiin se luku siellä. Oliko se 60 000 maksimi, minkä pysty laittaa. Elikkä mä saan tässä jomman kumman nyt toimimaan. Vähän rasittava homma. No katsotaan nyt vielä minkä verran tää voisi kulkea. Elikkä tää mun vanha mittari, tää meni 9 asti vaan. Ja se meni aika helpostikin pohjaa. Mutta katsotaan mitä tämä nyt näyttää. Ja tämä nyt on vielä oikein säädetty. Tätä ei saanut ihan kohilleen säädettyä ikinä. Niin katsotaanpas. Saankohan mä piettyä tätä. Joo, kyllähän tämä näytti ihan kulkevaan kyllä. No niin, tässä olisi mun lopulliset säädöt. Eli Speed Pulses 2, Speed Pulse Num number 42 000, sitten tuo Special Frame 16 ja sitten Pyte Option 1. Eli siinä ne olisi ja näillä toimii, paitsi se kierrosluku on nyt tuplat. Että jos jollakin on tähän jotain vinkkiä, niin saa kyllä kertoa mulle. No niin, tässä oli tämän DKD-asennusvideo. Tosiaan sitä kierroslukua mä en saanut toimimaan, koska sieltä loppui sieltä FarDriverista
niin säätövara kesken, että mä en saanut sitä pulsenumperia yli 60 000 ja se olisi pitänyt saada johonkin 84 000. Että mä olin saanut molemmat nopeuden ja kierrosluvun toimii niin kuin kuuluisikin. No joo, mutta on tää nyt muuten aivan hyvä ja sehän voi olla, että se päivetään jossain vaiheessa toimiikin se homma sitten. Mutta jos joltakin jotain vinkkiä heittää, niin antakaa ihmeessä mulle, niin kokeillaan saadaanko tää toimimaan sitten paremmin. Mä pistän linkin tästä tonne descriptioniin, jos haluatte tän tilata. Ja laitan samalla sitten mun telineestäkin, minkä mä oon kyhännyt, niin sen kanssa tonne video alle. Mut joo, ei tällä kertaa tämän enempää. Morjens!